Tervetuloa kaikille, meikäläisen nimi on Jutsu, joten kun taas Kevers ja Keksin kanssa. Hello, it's me again. Oh yeah. Mitä sä teet siellä? Kuhan kaikki tietää kyllä mitä mä tein. Niin. Ei sitä tarvitse kyllä nyt sen pahemmin mainostella, että... Ei kun sun rupesit craftaamaan. No niin vittu. Nyt lähtee semmonen MLG-vater, ettei mitään. Ei, nyt se meni vähän pieleen. Ylös, äkkiä, mä heti puupari. Ylös. Pojat ylös. Katolle. Kielelle. Kohti korkeuksia. Tää No, parvekkeella on si- testejä. Ei! Mulla on OP Apple, ei hätää. Mä sain OP-kamaa vaan. Enkä Applea vaan. No. Hei, hetkinen nyt. Kiitos. Hei, teekö meihin Instagramakit ja mullakin on OP-Apple. Siinä on tommonen ja... Eikä me nyt olla ready. Ei, mennään takakautta, tuu. Varo! Se on siinä. Moi, Shrekted. Shrek. Sun pitää editoida tuon Shrekin naama sitten. Ei Movie Makerilla pysty. Tai jos pystyis, niin mä en pysty. Miten sä editoit ennen? Mä en muista. Ihan tällä samalla. Shaiballa. Mitä sä oot tehnyt? Se... Aha, siellähän se jekkupena. Kato! Ihan ohi meni. Et se nyt osuu siihen, hei, kamaa. No kuule, mulla on semmoset taidot, että... Niiu. Kumma se oli? Oh yeah, meitsin. Mulla on yksi pearli. Näet, Onko sulla pearli? Se on tuo. Käydä hakes. Onko sulla pearli? Koska mulla on. Ja mä Luotijunalla alas. Helppoa. On olla onnellinen. Hei, ota. Me mennään nyt keskelle. Joo. 1v1. Bovia ei saa käyttää ihan tietystä syistä. Onko sulla OP Apple? On. Mä söin Niin. sen kyllä äsken. No, mä syön tän nyt. Noniin. N. Y. T. Nyt. Hei. Tommoset on ihan epäreiluja, kun mä voitan sut siltikin vaikka mikä ois. Niin, Moi. Ai sulla oli OP-Apple. Kiitos kun katsoit videon, niin muista tykätä tilata kommentoida ja käydä tilaamassa hänen kanavansa. Se tulee tonne deskiin ja me nähdään ensi videon parissa. Se olisi moi.